Varoitus. Seuraava video saattaa sisältää... osaattehan te nyt lukea itsekin. Musiikin tarjoaa Sega Genesis. Muikkelis mui. Minähän se tässä taas pitkästä aikaa. Töre! Ja tänään paneudumme innovatiivisiin lisälaitteisiin, mutta ensin tuotesijoittelua. Sataa lunta, sataa vettä, sataa pieniä rakeita. Aina tarjoaa pandakarhu herkkusuille makeita. Sataa lunta, sataa vettä, sataa pieniä rakeita. Kiitos, kiitos pandakarhu, kun annat meille makeita. Ei kestä. Aivan niin, nämä ihanan tutut ja innovatiiviset Kinder-yllätykset. Katsotaan, miten ne on muuttunut tuossa vuosien aikana. Ne olivat leluja joskus, mitä ne on nykyään, mulla on vitullinen läjä noita juttuja, joten tsekataan, mitä niistä löytyy. Okei, eli tämän vuoden hifistelykamaa niin sanotusti, mutta ennen sitä otetaan tähän väliin pieni mainos. Tällä sekunnin mainoksella mä saan tontun tilille. Kaching! Kinderillä on hyviä tyyppejä. Mutta tässä on uusi ohjain. Siis yleensä näissä ohjaimissa on johdot, jotka pitää kasata, mutta tää on pieni, jonka voi laittaa pöydälle ilman, että tarvii kompastella isoihin kasoihin johtoja niin sanotusti. Eli kaikki muut ne toiset ohjaimet, niissä on johtoja, eli tässä ei. Mutta nykyään sulla pitää vittu laittaa antenni tälle. Mikä on se chanssi, että jos tätäkin käyttää, että tää toimii? Varsinkin kun mulla ei ole vittu eri kepperiä kämpässä, siinä ei ole mitään lukitusta. Viimeistä viedään. Ei voi olla. Alkolukko konsoleille. Sinulla on liian vähän alkoholia veressä pelataksesi GTA 5. GTA 5 suljetaan peliluettelosta. Piip! Perkele, perkele, perkele!